Pelastuksesta vastaavat tällä kertaa Asko Arkkola ja Lassi Tilander. Heti alkuun katsojille tiedoksi, että tämä ei ole mikään jalkapalloottelu. Täällä ei saa huutaa ja meluta. Tämä on golfia. Golfia. Menee! Hermo tulee pintaan. Kohtalokas yliveto. Ai. Pidämme tässä vaiheessa pienen katkon. Ihan hienosti. Ihan hienosti. Ihan hienosti. Birdi on varma, tuleeko tästä liigeli. Menee! Hyvä! Tiger Woods. Lentääkö? Lentää hyvin! Lökäpöksy on David Duval. Se oli se kameroita katsomus, joka on ankarasti kielletty. Tässä nähdään hieman eilistä kuvaa. Aha, tuo bunkkerilöinti ei ole kaikista helpoimpia, koska vihreä viettää voimakkaasti takarevasta etureunaan ja veteen. Ja katsoo oikealta vasemmalta sivulta edestä takaa. Nyt sitten takaa. Vasemmalta oikealle kallisesti tuosta kohtaan, mutta tässä on myöskin alamäki. Ja sitten yleisö lähtee perään.